Tämä aihe äh, liittyy mun käynnissä olevaan tutkimukseen, jossa me, jossa me tarkastellaan visuaalista poliittista toimintaa eri Euroopan maissa verkossa ja offline ja vähän niiden välillä. Äh, tässä kalvolla näkyvä kuva, tai pari oikeastaan on hyvä esimerkki siitä, miten kuvilla puhutaan politiikkaa, ja siitä kohta vähän lisää. Mutta mitä oikein on visuaalinen poliittinen toiminta ja mihin se liittyy? Ensinnäkin visuaalisuus äh, lisääntyy. Ja on lisääntynyt valtavasti osana kommunikaatiota, osana sosiaalisen median sisältöjä ja sitä, sitä kautta myös osana yhteiskunnallista osallistumista. Ja toiseksi kuvia käytetään eri tavalla kuin ehkä aikaisemmin tai ainakin paljon laajemmassa mittakaavassa sillä tavalla. Niitä käytetään yhä useammin joko äh, osana poliittista tai, äh, argumentaatiota tai jopa ihan pelkkinä ainoina argumentteina. Ja tämä on asia, joka muuttaa julkisen keskustelun luonnetta ja asetelmia. Kuvat on sanoja monitulkintaisempia, joskus vastaan sanomattomampia, melkein aina ää, ristiriitaisia merkityksiä ää, esiin tuovia. Tästä hyvä esimerkki on tämä kuvapari tässä. Siinä, siinä yläpuolella yläkuvassa ää, Helsingin poliisi pippurisumuttaa eläkapiran aktivisteja käytson eme kadulla ää, nelisen vuotta sitten vai ja neljä vuotta sitten vuonna 2020 ja tässä alla olevassa kuvassa ää, Yhdysvaltain kampuspoliisi UC Davis yliopistolla samoin sumuttaa kaasuttaa occupy-liikkeen mielenosoittajia vuonna 2012 ja tällaista samankaltaisuutta osoittamalla tämä todella nopeasti laajalle silloin vuonna 2020 levinnyt kuvapari korosti tosi tehokkaasti sitä sen Kaisaniemen tapauksen vakavuutta ja kytki tämän paikallisen tapahtuman osaksi tällaista suurta globaalia merkittävää ää, ajankohtaista kysymystä, kysymystä poliisiväkivallan lisääntymistä kansalaistoimintaa kohtaan. Ja tämän kuvaparin ansiosta tätä niin kuin Yhteyttä tähän laajempaan ilmiöön ei oikeastaan tarvitse perustella mitenkään, kuvat hoitaa sen puolen. Ja tietysti tässä omana lisänään oli se, johon kyllä sitten ehkä tarvittiin monille vähän sanojakin sinne kylkeen, että, että nämä poliisit täällä, tuolla Yhdysvalloissa vuonna 2012 saivat jonkunlaisen tuomion tästä toiminnastaan. Ja se on tietysti niin kuin merkille pantavaa, kun tiedetään, että Yhdysvallat on poliisiväkivaltamaana aika toisella, toisella planeetalla verrattuna Suomeen. No, julkisen keskustelun ja demokratiankin kannalta olennaista on se, että suomalainen keskustelu tästä tapauksesta, siis tästä Kaisaniemen kaduvaltauksesta, pyöri viikkoja muutaman kännykkäkameralla otettujen kuvien ää, ympärillä. Sisäministeri joutui A-studiossa kommentoimaan tätä, tätäkin kuvaa. Ää, oikeusoppineet väänsi Twitterissä siitä, että mikä tässä on nyt oikea näkökulma tähän asiaan. Eri osapuolia puolustavat ihmiset. Facebookissa, kaduilla, lehtien mielipidesivuilla puhuivat näistä kuvista. Kuvia voi tulkita monin eri tavoin, mutta kun ne, on, kun ne päätyy argumentin asemaan, niin niitä ei voida ohittaa. Ja niinpä tämä visuaalisen poliittisen toiminnan käsite, jota me käytetään, joka me ollaan tässä tutkimuksessa äh, lanseerattu tai tuotu esiin, kuvaa siis sitä, miten ihmiset osallistuu yhteiskunnallispoliittisesti visuaalisen sisällön kautta ja sitä hyödyntäen. No, me tutkitaan, sitä, että, tutkitaan näitä asioita sen takia, että on tärkeää ymmärtää politiikan ja demokratian käytännöissä tapahtuvia muutoksia. Ja tässä tutkimuksessa me ollaan havaittu, että visuaalisuus muuttaa julkisuuden toimintamallia. Ja se liittyy jo pidempään käynnissä olleeseen yksilöllistymisprosesseihin ja kaikenlaisiin muuhun, muuhun niin pitkään käynnissä olleisiin muutosprosesseihin, jotka muuttaa julkisuuden arvoperustaa. Ja me kutsutaan tätä muutosta siirtymäksi kohti mainedemokratian aikaa. No, sosiaalisen median dominoimassa julkisuudessa tällainen sosiologisesti ilmastuna Habermaslainen normatiivinen ideaali rationaalisesta julkisesta keskustelusta on ahtaalla ja enemmänkin. Tämä julkisuusteorian peruslähtökohta tarkoittaa sitä, että julkisen keskustelun tulisi olla asiallista ja faktapitoista ja, ja päätyä tilanteeseen, jossa paras argumentti voittaa. Tuntuu, että tällaista julkinen keskustelu on aika harvoin nykyään. Sen sijaan julkisuuden arvoperusta on siirtynyt kohti maineen ensisijaisuutta. Maine arvopohjana merkitsee sitä, että seuraajien määrä, tykkäykset, vaikuttavuus, suosio muuttuvat ensisijaisiksi arvoiksi julkisuudessa. Ja julkisuuden visuaalista politiikkaa tarkasteltaessa tässä erityisesti kaksi asiaa nousee tai kaksi tämmöistä avaintekijää nousee esiin. Näkyvyys, joka muuttuu sisältöjä tärkeämmäksi ja aitous, jonka merkitykset muuttuu. No, nämä kuvat. Nämä kuvattuskin kaipaa kauhean äh, paljon esittelyjä. Äh, tässä ensin on Twitter-jako Sanna Marinin kuuluisasta risuaita tanssigeit äh, äh, videosta eli Instagramissa julkaistusta tanssivideosta, joka vuoti laajaan julkisuuteen ja muuttui hetkessä tämmöiseksi globaaliksi viraali-ilmiöksi. Toinen kuva on tuore. Siinä Jalli Sarkimo on kuvattuna kumppaninsa kanssa kotisohvallaan presidentinvaalien ykköskierroksen tulosiltana. No millaista visuaalista politiikkaa nämä esimerkit sitten on? Ensinnäkin ne kertoo kumpikin siitä, miten olennaista näkyvyys ja näkyminen nykyään politiikassa on. Marinin tanssivideon julkaiseminen oli vahinko, mutta äh, hänen Instagram-näkyvyytensä ei suinkaan millään tavalla ollut. Se oli huolellisesti suunniteltua, tuotettua ja kuratoitua ja oli ollut sitä jo pitkään. Nykyisessä politiikan julkisuudessa vaatimus näkyvyydestä ähm, on sen laatuista, että se ikään kuin päästää katsojan lähelle. Ikään kuin poliitikko olisi vähän niin kuin meidän kaikkien tuttu, jonka bile jatkoille tai sohvan nurkkaan tavallaan kellä tahansa olisi pääsy. Meidän Sanna, meidän Jallis, ihan kuin me tunnettaisiin nämä ihmiset, koska taitavasti tällainen näkyvyys vyys tuo heidät ikään kuin lähelle. Tämän läheisen, läheisyyden illuusien luominen on tietenkin tarkkaa puuhaa, Vahingoillakin on siinä osansa, niin kuin esimerkiksi nämä, nämä kaksi esimerkkiä nyt, nyt tuota osoittaa. Toinen asia, joka liittyy läheisesti tähän, on se, millä lailla aitouden merkitykset muuttuu. Politiikka on nykyään paljolti influenceripeliä, jossa se aitouden vaatimus ja samanaikainen läheisyyden illuusio vaatii paljon taitoja. Ja tämän sometuottamiseen panostamista. Sanna Marininkin tanssiskaunlaadin seuraukset käy hyvästä esimerkistä tästä, koska Suomessahan ensin alkujaan paheksuttiin sitä ylipäätään sitä tanssimista ja alkoholin käyttöä, mutta ehkä kuitenkin aika nopeasti se kritiikki täällä kilpistyi siihen, että pääministeri osoitti hallitsevansa someaan huonosti josta vedettiin suoria johtopäätöksiä siihen, että miten hän voi osata hallita maata, miten voimme luottaa siihen, kun hän näin leväperäisesti siellä sosiaalisessa mediassa tätä näkyvyyttään hallitsee. Kansainvälisesti äh, tämä koko tapaus sai aivan toisenlaisen tulkinnan. Siitä tehtiin ensinnäkin feministinen argumentti. Äh, Hillary Clintonia myöden erilaiset johtohahmoiset johtoasemassa olevat naiset äh, ympäri maailmaa julkaisivat taas videoita tukeakseen Marinia. Ja sitten toisaalta tehtiin sitä, sitä Joonaksenkin äh, kuvaamaan huumoria esimerkiksi lukemattomilla viiteillä, jossa kerrottiin, että, että mitä, mi, mitä niin äh, minkälaisesta niin mitättömästä rikoksesta Suomen pääministeriä täällä nyt syytetään verrattuna kaikki niihin varsinaisiin roistoihin, jotka jatkaa toimintaa erilaisissa muissa maissa ja niin edelleen. Se, minkälaisia meemejä ja Hitler kuulee Jalliksen äh, saamasta äänimäärästä tyyppisiä asioita. Tämä äh, sohvakuva poikiin niin se ehkä vielä jää nähtäväksi. Visuaalinen poliittinen toiminta on myös toisenlaisten toimijoiden kuin poliitikkojen pelikenttä, niin kuin jo se alun ensimmäinen kuvapari osoitti. Näissä meidän tutkimuksesta eri puolilta Eurooppaa äh, otetuissa kuvissa aktivistit tekevät visuaalista politiikkaa monilla eri tavoilla. He tekevät teatraalisia performansseja, niin kuin tässä punasävyisessä kuvassa. Se on Helsingistä elokapinan, elokapinan mielenosoituksesta, niin sanotusta veriprikaatiperformanssista, jota järjestetään hyvin samannäköisinä eri puolilla Eurooppaa. Öm, ja tässäkin esimerkiksi niin kuin yksi keskeinen asia on se, että se on visuaalinen katuperformanssi, mutta sillä on oma, oma ö, merkityksensä ja elämänsä verkossa aina jälkeenpäin, koska sitä tuotetaan yhtä tärkeällä yhtä suurella tärkeydellä sekä sinne kadulle että verkkoon. Keskimmäisessä kuvassa ranskalaiset keltaliivit osoittaa mieltään ja julkaisee kuvia, kuvia, monenlaisia kuvia loputtomasti näistä niin kuin keltaliivejä, massoittain keltaliivejä sisältävistä joukkokohtauksista osoittaakseen sitä joukkovoimaansa muun muassa. Kolmannessa isossa kuvassa on mielenosoituskylttejä Portugalista. Tämä on sellainen Kuvamuoto, jota sosiaalinen media on aivan täynnään, ja tietynlainen niin kuin, mielenosoitusten argumentit jatkavat elämäänsä verkossa sen myötä, kun tätä protestimateriaalia julkaistaan ja jaetaan eteenpäin. Näissä pienemmissä kuvissa, siellä varmaankin tuttu, tuttu kasvo kaikille, Greta Thunberg on hyvä esimerkki, joskaan ei nyt aivan ainoa myöskään siitä, miten, miten valtava voi olla visuaalisen politiikan ja sosiaalisen median voima. Yhden ihmisen selviö pani alkuun miljoonia ihmisiä ympäri maailmaa mobilisoineen ilmastoliikkeen. Poliisiväkivallan kuvallinen todistusaineisto on jatkuvasti esillä ja puhuttaa ja puhuu niin kuin omaa kieltään tällaista, niin kuin kansalaisoikeuksien toteutumisesta ja kaventumisesta eri maissa. Tässä viimeisessä kuvassa ää, tehdään visuaalista politiikkaa vähän eri tavalla ja tämmöisillä kuvilla, joissa Suunnitellaan, kokoustetaan, puuhataan, äh, askarrellaan. Tätä on myös todella paljon tällaista kuvamateriaalia ympäri, ympäri verkkoa, niin tällä niin kuin ikään kuin äh, tuodaan esiin esimerkkiä siitä, että esimerkiksi niin kuin tässä on ilmastoaktivismi, että sitä aktivismia voi tehdä myös tällä tavalla. Kaikki ei ole kadulla eikä räväkkää ja äänekästä, vaan myös tällaista ikään kuin äh, takanäyttämön yhdessä tekemistä. No, Lopuksi muutama, muutama summaus yritys visuaalisesta vaikuttamisesta ja sen seurauksista. Visuaaliset poliittiset taistelut, joita nyt nämä äskeiset kuvat tässä esimerkiksi esimerkittää, nostaa esiin kysymyksiä siitä, kuka, miten, missä, millaisessa roolissa ja millaisin vaikutuksin voi näkyä. Ja miten tällainen tykkäysjulkisuus voi tukea ja ylläpitää demokratiaa. Ja voiko se? Uhkana on yhtäältä tämän, tämän tilanteen mukana on tuomat kuvallisen lukutaidon erittäin suuret haasteet. Meillä on kaikenlaisia, nyky, nykyään on yhä suuremmas, suuremmasti keskustelussa tämä deepfake-ilmiö ja monenlaiset niin kuin kuvamanipuloinnin ja tekoälyn tuottamat uhat sille, että, mi, että miten me voidaan niin kuin uskoa katsoessamme kuvia ylipäätään. No toisaalta meillä on ne algoritmit, vaikka algoritmit äh, usein ovat tyranneja ja palvelevat tyranneja, niin samanaikaisesti äh, se, että meillä on tällainen äh, algoritmien varassa, äh, varassa pelmuava julkisuuden taso, äh, on tuottanut sellaisen näkyvyyden mahdollisuuksia vastajulkisuuden toimijoille, virallisuuden mahdollisuuksia, jotka ennen oli ennen näkemättömiä. Eli tietyllä lailla niin äh, hyvin niin kuin, äh, voimattomassa asemassa olevat äh, aktivistit, sanotaan nyt vaikka Greta Thunberg, niin yhtäkkiä jollain vähän niin kuin sattumankin oikulla, mutta algoritmit eivät ole sattuman oikkuja, ne on 1.1 ja 0, äh, 1, 1 ja nollia peräjälkeen. Eli niin kuin tällaisilla algoritmisilla oikuilla voidaan saada, saada aikaan se, että, että et hyvin niin kuin vallattomat toimijat itse asiassa saav saavatkin yhtäkkiä valtavasti näkyvyyttä. Ja lopuksi äh, toteaisin vaan sen, se on se, minkä takia me tätä tutkimusta tehdään, että on tärkeää tutkia, miten demokratia voi selvitä tällaisessa julkisuusympäristössä. Kiitos.